Tervetuloa munkin puolesta. Mun nimi on Minna Niemi ja aluksi nyt kiitos siitä, että mua on pyydetty tänne pitämään tämmöistä puheenvuoroa. Tämä on nyt ehkä vähän tämmöinen sillisalaatti kolmesta eri asiasta koostettu, mutta tuun kertomaan teille, niin kuin itse asiassa sen verran täytyy korjata, että en ole jatko-opiskelija, vaan ihan maisteriopiskelija, että täällä on ohjelman laitettu vielä, nyt en ainakaan tohtoriväitöskirja ole tekemässä, mutta eli teen tällä hetkellä Vaasan yliopistolle henkilöstöjohtamisesta gradua, ja se on juuri tästä diagnosoitujen työllistymisestä henkilöstöjohtamisen näkökulmasta. Ja samalla tässä samassa esityksessä otetaan puheeksi toi ASUn jäsenkysely, ja kävin tuossa syyskuun alussa tuolla Tanskassa specialisternellä, niin kerron teille siitä vierailusta samalla kanssa. Mennään eteenpäin. Eli tämä esitys pitää sisällään, että kuka minä olen ja miksi tämä aihe, ja vähän tämän gradututkimuksen taustaa, ja sitten vähän tuosta matkan varrella ja specialisternen vierailua ja ASUn jäsenkartoitusta, ja missä vaiheessa mun oma tutkimus on vähän tulevaisuuttakin. 38-vuotias kolmen pojan äiti tuolta Pohjanmaalta Laihialta, ja tuossa kuvassa näkyykin mun nuorin poika Severi, 10-vuotias. Hän sai AS-diagnoosin tämän vuoden alussa, ja sitten tosiaan tuosta laitoinkin, että on henkilöstöjohtamisen aikuisopiskelija Vaasan yliopistossa. Ja tälle tutkimukselle taustaa niin mulle kuin varmaan aika monelle muullekin, jos oma lapsi saa jonkun diagnoosin, niin alkaa etsimään sitä tietoa sitten vaikka internetistä, että mitä tämä on ja mitä tämä tarkoittaa. Aika heti löysin sieltä internetistä tämän, että huono työllistymisaste, eli puhuttiin vain 10-15% työllisyydestä. Ja samaan aikaan sitten löytyi netistä se tanskalainen specialisterne ja se heidän tapa toimia, se, että ajatellaan AS-diagnoosia vahvuutena ja positiivisena asiana, se teki muhun vaikutuksen ja päätin, että siellä säätiössä on päästävä käymään. Ja keväällä sitten, tämän vuoden keväällä, ajatus tuosta oman gradun aiheesta varmistui ja juttelin sitä yhdessä mun ohjaajan professori Riitta Viitalan kanssa ja sain siunauksen lähteä tutkimaan tätä asiaa henkilöstöjohtamisen näkökulmasta. Huomattiin alkumetreillä, että aihe on aika yhteiskunnallinen ja päätettiin, että joku korkeampi virkamies olisi hyvä haastatella tai saada tähän niin kuin esimerkiksi työministeri. Mutta ensiksi se Riitta sanoi minulle, että minun pitäisi selvittää, että paljonko näitä AS-diagnosoituja henkilöitä on Suomessa. Ei ollutkaan ihan helppo tehtävä. Meinaisi kesäkulua siihen, mutta mä laitan tuosta, että eli jos puhutaan, että vain 10-15% työllistettynä, niin missä ne muut sitten? Onko ne työttömänä? Mä laitoin työministeriön tutkimusjohtaja Heikki Räisäselle, tai sinne heille laitoin kysymystä tästä, niin sieltä tuli tämmöinen vastaus. Näettekö te hyvin tuon, luenko mä, mitä täällä lukee, näkyykö ihan takarivi? Jos mä vaikka luen. Eli työhallinnon asiakasrekisterissä on jollain työnhakija-asiakkaalla diagnoosiluokitus, nykyinen terminologian vammaiset ja pitkäaikaissairaat. Diagnoosiluokitus työhallinnossa ei ole välttämättä kattava ja luokitus on tautiryhmittäinen. Työllistymistä koskevat tiedot eivät käy kattavasti ilmi työhallinnon rekistereistä, koska asiakas voi poistua TE-toimiston asiakkuudesta joskus ilman, että työnhaun tai työttömyyden päättymisen syy on sinne merkitty. Eli en saanut häneltä sen tietoa. No seuraavaksi mä sitten ajattelin, että tietäisikö Kela sitten. Ja Kelastahan löytyy tilastopalvelut, niin sieltä oli ainut, mistä mä sain nyt jotain lukumäärää. Eli sieltä tuli tämmöinen, että tilastomme mukaan vuoden 2016 lopussa yhteensä 1668 henkilöä sai työkyvyttömyyseläkettä F84-diagnoosin perusteella. Ja sitten tuossa oli tosiaan tarkemmin siitä, että 16-64-vuotiaat ja sitten työttömyysetuuksien maksuun ei vaikuta henkilölle diagnosoidut sairaudet, joten näitä tietoja ei tallenta työttömyysetuuksien etuusjärjestelmään. Eli tuo nyt on ainut tämmöinen lukumäärä, mitä sieltä löytyy. No, entäpä se työministeri? Kiitos viestittä, mutta ei kiitos. En päässyt haastattelemaan. Mutta en tiedä, onko se tämä pohjalainen periksiantamattomuus vai suomalainen sisu, mutta mä ajattelin, että jotain ministeriä tästä asiasta on pistävä, koska mun mielestä tämä on tosi tärkeä asia. Saammaankin ja kävinkin tuossa lokakuussa. On siellä muuten väärä vuosiluku 2016-2017. Ja tuossa on tavallaan vähän mitä on matkan varrella. Eli heinäkuussa mä sain Hetan, löysin jostain Ylen TV-ohjelman kautta ja kattelin sähköpostia ja laitoin Hetalle viestiä. Ja nähtiinkin heinäkuussa ja tuli ajatus tästä yhteistyöstä ja jäsenkyselyistä ja näistä. No sitten elokuussa mä otin yhteyttä tämmöiseen monimuotoisuusverkostoon. Suomesta löytyy tämmöinen FIPS ry.
Heillä oli sieltä asiantuntija Aulikki Sippola ja kävin elokuussa tämmöisessä monimuotoisuusseminaarissa Hämeenlinnassa. Syyskuun alussa mä kävin tuolla spesialisterinä Tanskassa ja sen jälkeen mä kävin tälle asuinhallitukselle kertomassa tästä Tanskan vierailusta. Sitten mä oon myös käynyt TE-toimiston kuntoutusneuvoja tapaamassa ja sitten lokakuun puolivälissä ministeri Paula Risikko otti mut vastaan. Sitten mä oon tuossa lokakuussa, se tuli oikeastaan sitä spesialisterneltä, koska tämähän voisi paisua kuin pulla taikina tämä mun tutkimus, niin otettiin IT-alan yrityksiä. 6 kappaletta henkilöstöpäällikkö on käynyt haastattelua. Ja niistä suurin osa oli tuolta Vaasan seudulta, mutta yksi oli täältä Tampereelta. Ja mä lupasin näille yrityksille, että mä en kerro, että mitä yrityksiä ne oli sitten kumminkaan, että he on saanut ihan niin kuin vastata anonyyminä tähän kyselyyn. Ja sitten se spesialisterne. Varmaan suurin osa teistä tietää kuullut, mikä se on. Mä nyt otin tuommoiset heidän mainoskuvat siihen, mitä nyt on näkynytkin, että haluatko jonkun etsimään sen neulaa sieltä heinäsuovasta ja tämmöistä. Ja ketä mä siellä sitten kävin haastattelemassa? Eli tämä Henrik ja Nadia Thomsen on itse asiassa isä ja tytär. Niin tämä Henrik on siellä nyt joku toimitusjohtaja siellä heidän Tanskan. Ja tämä hänen tytär on siellä sitten tiedottajana töissä. Ja heillä on itse asiassa, mä yllätyn, aika pieni organisaatio siellä. Ja tuossa oli nyt vain jotain. Nämä valokuvat on ehkä siinä vähän huono, että heillä ei loppuun kauhean isot tilat siellä ollut. Oli puhetta, että ketään henkilöitä ei saanut näkyä kuvassa, niin nämä nyt on vähän tämmöisiä. Mutta tämä heidän toimisto itse asiassa siellä tämmöisessä Lautrupohin puolen tunnin matkan päässä. Se oli mun mielestä enemmän sen niin kuin teollisuusalue, missä tämä oli. Heillä oli siellä tämmöiset 2 kerroksessa, siellä oli koulua ja toimistotilaa ja semmoista, niin tämä heidän paikka. Ja sitten tuossa näkyy oikeastaan niin kuin se, mikä minunkin teki vaikutusta siellä, että heillä he käytti tämmöisiä Lego-työpajoja siellä. Eli kun he otti sinne uusia henkilöitä, niin siellä ensimmäinen tehtävä saattoi olla, että annettiin kasa Legoja, ja niistä piti osata koota. Esimerkiksi tuossa kyllä ohjelmoitava, onko näin robottia vai mitä nämä nyt on. Mutta niin kuin siellä oli tarkoituksellisesti, he on vähän sekoittanut niitä, saattoi puuttua palasia sieltä ja he sillä tavalla niin kuin katsoivat, miten henkilö toimii semmoisessa tilanteessa sitten. Että kysyykö hän neuvoa vai jähmettyykö paikalle vai miten jatkaa siitä sitten. Ja niillä oli tosi vaikuttavia Lego-juttuja siellä ja ne oli ihan palkittukin jossain. Niin kuin hienosti toimi niin kuin robotit ja jotenkin, kun itään mieltä ne Legot jotenkin sinne lapsien juttuihin, mutta niistähän saatiin kaikkia mahtavia aikaiseksi sitten. Pokaalikaappikin heillä sitten. Tämä nyt on heidän oikeastaan materiaaleista vaan, mutta vähän niin kuin siitä, että mitä heillä siellä oli, niin heillä ihan löytyi koulu, 3-vuotinen koulu 16-25-vuotiaille. Eli siellä heillä oli jonkun verran porukkaa ja sitten oli just tämä assessment, mikähän se nyt olisi suomeksi. No, tavallaan tämmöisen 13 viikon työvoimaviranomaisten kautta semmoista, niin kuin, olisiko se jotakin, mikähän sen voisi olla. Semmoista niin kuin sijoitetaan työttömiä sinne, niitä 13 viikon juttuja pystyy olla maksimissaan 4 sitä kautta, ja siellähän on tarkoitus kuitenkin, että he pystyvät hankkimaan näille työpaikkoja. Ja tuossa oli tavallaan heidän tämmöistä vähän, mitä sieltä löytyi kaikkea tällaista, tarviiko paljon tukea, vähemmän tukea, systeemiä. No sitten, että mitä se spesialisterne teki, eli he etsii, kouluttaa ja sijoittaa työntekijöitä. Heillä oli tavoitteena 1 000 000 työpaikkaa jonnekin 2020 jotakin. Ja mä kysynkin, että missä vaiheessa siinä 1 000 000 työpaikassa mennään, niin 300 000 suunnilleen on nyt ympäri maailman. He on saanut näitä työpaikkoja. Niin hehän tarvii kumppaneita. Eli kun nää, ketä heilläkin, niin he ei jää sinne heidän pieniin tiloihin, vaan heti on ajatus, että he löydettäisiin yrityksiä, minnekä nämä henkilöt pääsee. Eli ne on aloittanut esimerkiksi tämmöisen SAPin, Microsoftin, Passwaren ynnä muiden kanssa. Tällä hetkellä niillä oli ainakin siellä Tanskassa yli 60 erilaista yhteistyökumppania. Eli työnantaja palkkaa työntekijöitä, heidän tulee tietää, miten toimia heidän kanssa. Heillä on johtamismalli. Heillä oli myös paljon muitakin palveluita työn tukemiseksi, kun palkataan tai tarvitaan apua, mentorointia tai valmennusta. No, mua tietysti kiinnosti, niin kun kans toi Suomeen tulee tämmöinen. Eli nyt kysymyksestä, että miten me tämän teemme. Jos aiemme tehdä paljon spesialisteina, tuleeko Suomeen, me voimme tehdä sen. Voidaanko me tehdä sen, täytyy olla joku paikallinen muutoksen tekijä. Se voisi olla esimerkiksi minä kuulemma.
tai sitten joku muu. Kiinnostuneita organisaatioita, yrityssektoreita, asiakkaita, jonkun täytyy maksaa se lasku. Muuten se on taas yksi julkinen juttu, täytyy siis olla todellisia asiakkaita. Ja sitten minua on oikein mustannut tämän täältä, että julkisen sektorin täytyy tietää, missä kaikki autistiset ihmiset ovat. Täytyy olla rahoitusta, julkista tai yksityistä. Se ei heitä kiinnosta. Kun nämä asiat on kunnossa, niin voimme tietämyksemme kanssa tulla. Me ymmärrämme vuosien kokemuksen perusteella, jos ei ole kunnon johtoa paikassa, unohda asia. Jos ei ole tarpeeksi rahaa, unohda. Jos ei ole asiakkaita, unohda. Tämä on valitettavasti totuus. Me rakastaisimme tulla Suomeen, se on osa meidän strategiaa. Se oli oikeastaan tuosta spesialisternestä. Ja sitten on tämä asun jäsenkartoitus. Teistäkin varmaan oletteko saanut tullut sähköpostista linkkiä tämmöiseen kyselyyn. Eli se olisi tärkeä kysely, mihinkä olisi hyvä, jos vastaisitte. Eli sen jäsenkartoituksen tarkoitus on, sinulla on mahdollisuus parantaa aikuisten autismikirjolaisten asemaa kahdella tavalla. Kartoituksessa kerätään sekä yhdistyksen toimintaa koskevaa palautetta, että jäsenistön työllisyystilanteita ja työhyvinvointia koskevaa tietoa. Vastauksia käytetään hyväksi ainoastaan toiminnan kehittämisessä nykyisten ja tulevien jäsenten hyväksi, jotta voimme keskittyä toiminnassamme siihen, mikä palvelee jäsenistöämme parhaiten. Työllisyystilanteita koskevaa tietoa keräämällä puolestaan pureudumme osa-alueeseen, jotta toistaiseksi ei ole kartoitettu tarpeeksi kattavasti. Työllisyyttä ja työhyvinvointia koskevaa osaa käytetään opinnäytetyössä ja siitä pyritään kirjoittamaan ammatti- tai tutkimusjulkaisusarjassa julkaistava artikkeli. Ja näistä kaikista tuloksista tiedotetaan yhdistyksen sivustolla ja muilla yhdistyksen tiedotuskanavilla sekä yhdistyksen tapahtumissa. Ja täälläkin on mahdollisuus vastata siihen käytävän perällä tuolla. Eli olisi hyvä, jos kävisitte vastaamassa. Siellä on useita kysymyksiä. Mä oikeastaan nyt poimin vain kaksi, mitkä nyt, kun mä kerkesin katsoa, eli 15. päivä marraskuuta mennessä ollaan saatu 20 vastausta. Eli siellä oli tämmöinen, että minkä vahvuuksiesi katsot liittyvän autismin kirjoon. Eli täällä on justiin tarkkuus, yksityiskohtaisuus, rehellisyys, mutkattomuus, oikeudenmukaisuus, visuaalinen ajattelu, hyvä muisti. Kärsivällisyys, kyky keskittyä työtehtäviin perusteellisesti, ammattialan vaatima erityisosaaminen. Ei varmaan niitä kaikkia tarvitse lukea täällä, mutta niin ylipäätään nämä kuulostaa tosi mahtavilta ominaisuuksilta työpaikkoja ajatellen. Ja sitten toinen oli siellä tämmöinen, että millaisia ohjeita pitäisi tarjota henkilöstöpäälliköille, joilla on alaisen autismin kirjon henkilöitä. Mun mielestä toi ensimmäinen kyllä tuolla tosi ihana, että samoja kuin kaikille. Kuuntele, ole täsmällinen, tarkoita mitä sanoit, älä sano asioita, joita et tarkoita. Älä sitä kysymyksiä, joihin et halua täsmällisiä vastauksia. Kysy alaiseltasi, miten hän haluaisi asian järjestettävän. Älä oleta, kuuntele mitä hänellä on sanottava omasta jaksamisestaan ja ota se tosissaan. Poista mahdollisuuksien mukaan sosiaalista kuormitusta. Ja sitten toisena kohtana tuolla tuli toikin eteen, että autisminkirjon henkilö ei välttämättä kirjolaisuudestaan toitottele, ettei se edellä mennä sinne työpaikkaan. Ja sitten tuossa on vastaaja vastannutkin, että hän kokee, että se erilaisuus on pidettävä visusti salassa, vaikka kyllä se ennemmin tai myöhemmin käy ilmi päälle päin. Ja mun mielestä hyviä poimintoja siellä on laitettu. Sitten tähän loppuun vielä lyhyesti tuosta mun omasta tutkimuksesta. Minusta oli ihanaa siellä spesialisternellä. He kertovat, että heidän työntekijät, he on talentteja, että työnantajat käsittävät talentteina. Heillä on sellaisia ominaisuuksia, joista ne yritykset todella hyötyy, esimerkiksi ohjelmistotestaajat. Ja siellä vaikka esimerkkinä mainittiin, että kolme miestäkin on ollut 13 vuotta matkapuhelinalan yrityksessä ja testannut matkapuhelimia. Et sekin on monesti sellaista yksitoikkoista työtä, mitä moni ei jaksaisi tehdä. Niin heidät on oikein koettu kullan arvoisiksi siellä sitten. Mutta tämä mun oma graduni, niin mä oon tutkinut itse näiden kuuden IT-alan henkilöstöpäälliköiden kantaa monimuotoisuuden johtamiseen, ashenkilöiden työllistämiseen, onko kuullut tai tietoinen, että maailmalla heitä palkataan tarkkuutta vaativiin tehtäviin. Ja tuossa on nyt vain muutama poiminta niistä, mitä siellä on vastattu. Ja oikeastaan, mitä nyt itsekin voisi sanoa, että toi IT-ala ja varmaan on kaikki ohjelmisto ja kooderit, että tämmöistä heistä on huutava pula Suomessa. Ja tuntui siellä, että niin kuin nimi Asperger ei välttämättä sano yhtään mitään, mutta sitten kun alettiin puhumaan näistä piirteistä, niin moni sanoi, että hei, meillä on paljon tämmöistä täällä.
Ja se, että kun on pulaa niistä työntekijöistä, niin tuo ensimmäinen, että ei meillä ole väliä mitään minkälainen, että se IT-taidot on se, mikä ratkaisee. Ja sitten, että siellähän saattaa olla paljon kuitenkin sellaistakin työtä, että ei siinä ole sitä sosiaalisuutta vaatimuksena. Ja sitten yksikin nainen sanoi, että siis kuulostaisi niin mahtavalta saada joku tuommoisen testaushommaankin. Eli heillä tällä hetkelläkin, että väki saattaa olla vähän laiskaa siinä, että se ei välttämättä kiinnosta se testaaminen sillä tavalla. Ja niin kuin mä tuossa mainitsinkin, niin piirteet tuttuja alalla työskenteleville HR-henkilöille. Ja alalla osaajapulaa, osaajia tarvitaan. Työnantajat on valmiita ottamaan huomioon erityispiirteitä, työaikaa, etätyötä. Ja sitten justi se, että siellä jotkut sanoikin sitä, että on tullut vastaan vaatimattomia työhakemuksia, mutta he ei kuitenkaan näe, että se haittaa sitä työllistymistä. Eli taitava HR-ihminen osaa nähdä sen hakemuksen taakse. Ja eräskin sanoi näin, että tämmöisestä piirteitä omaavasta henkilöstä, että todellista potentiaalia firmalle, jos kannattaa pitää kiinni, niin missään nimestä haluaisin luopua. Ja sitten tässä oli ehkä enemmän tuollaista, niin kuin tämä seuraava tämmöistä niin kuin yhtiön poliisia siitä, että sopivan henkilön palkkaamista ei kukaan voisi menestyksekkäästi vastustaa, koska yleisestikin palkkaamme avoimiin tehtäviin hakijoista sen, jolla on parhaalla tasolla tehtävä vaadittu koulutus, kokemus, ammattitaito, riippumatta muista työhön liittymättömistä tekijöistä, kuten sukupuoli, ikä, etninen tausta, seksuaalinen suuntautuminen, vammaisuus, jne. Tämän periaatteen vastustaminen rikkoisi yhtiön sääntöjä. Apua, kun tuo kello menee nopeeta, mä kauhean lujaa yritän puhua. Sitten toi ministeri Risikko, ketä mä kävin tapaamassa Seinäjällä tuossa lokakuun puolivälissä. Hän oli tosi kiinnostunut tästä tutkimuksesta. Ja sanoikin heti, että tähän osuu hallituksen kärkihankkeeseen, kun siellä puhutaan työllisyydestä ja näistä. Ja siellä, kun hän oli silloin sosiaali- ja terveysministeri, niin hän on ollut käynnistämässä tästä OSKU-hanketta, eli osatyökykyisten työllistämishanketta. Ja se oikeastaan, mitä mä tuohon nyt poimin, mitä terveisiä mä kerroin hänelle, että onko meillä Suomessa varaa siihen. Eli meillä on työttömänä korkeasti koulutettuja henkilöitä ja ei ymmärretä heidän vahvuuksia työelämästä. Ja tästä oikeastaan se spesialisti, että heillä oli ihan niin kuin näyttää montako miljoonaa, he ovat niin kuin verotuloina säästänyt Tanskan valtiolle siitä, että ennemmin heistä henkilöistä tulee veronmaksajia. Ja sitten mä kerroin tuosta TE-toimiston työntekijöillä, ei ole tarpeeksi tietoa tästä eikä välttämättä diagnoosin alasta. Ja saattaa olla, että ihminen pakkotyöllistetään johonkin täysin hänelle epäsopivaan tehtävään. Ja tämä kuntoutusneuvoja, ketä mä haastattelin, niin piti tosi pahana sitä, että nykyään vain puhelimella hoidetaan asiointia. Ja sitten TE-toimistoihin pitäisi saada takaisin kunnon työkyvyn arvioinnitta siitä. Nykyään on vielä on vissiin voimassa työolosuhteiden järjestelytuki. Niin sitä ei saisi missään nimessä lopettaa. Ja tämän mun oman gradun pitäisi olla valmis tuossa tammikuussa. Ja mä oon sitä mieltä, että tätä ehdottomasti kannattaisi niin kuin tutkia lisää. Miettikää, minkälainen potentiaali meillä Suomessa on tällä hetkellä ja minnekä aloille tulevaisuudessa työllistetään. Esimerkiksi nämä pelifirmat. Työn kuvat on jo muuttumassa ja työntekijä pystyy päättämään itse paljon, miten ja missä töitä tekee. Mä otin nyt tähän tämän tamperelaisen Vincentin vaan esimerkiksi. Heitä mä en ole haastatellut, siksi mä uskalsin laittaa tämän. Heillähän on esimerkiksi minimityöaikaan 3 päivää viikossa. Ja heiltä oli esimerkiksi siellä Hämeenlinnan monimuotoisuusseminaarissa sellainen sokea koodari pitämässä oman puheenvuoronsa ja tavallaan, että tosi paljon on tämmöistä nykypäivänä, että ei ole niin enää tarvitse olla 8-4 se työ, vaan se, että se voi olla justiin, ja voi tehdä etätöitä ja voi jotenkin, tuntuu, että kaikki on mahdollista niin kuin kuitenkin sitten, ainakin tällä alalla tuntuu, mitä heitä on haastatellut. Tässäpä tämä lyhyesti, olisiko jotain kysyttävää? Mä en ole mikään joka alan asiantuntija tämän suhteen, mutta niin kuin, mistähän semmoista saisi tietoa sitten. Kun tuntuu, että tämä on ylipäätänsä niin vähän tutkittu ala Suomessa, tämä työllisyysjuttu. Ja niin kuin tuossa kun mä aloitinkin että kun sanotaan, että jos niin vähän on vain niin kuin työllistynyt, ja sitten taas, onko ne työttömänä tai missä se väki, onko meillä, missä he on? Onko se, että onkin väärän tyyppisessä työtehtävässä ja sitten väsyy siellä ja
mutta varmaan niin kuin kannattaisi ihan jo koulusta lähtien niin kuin jotenkin lähteä ne vahvuudet edellä. Eli mihinkä tuossa nyt näytettiin sen spesialisterinen niitä kohti, ja mitä nyt väki oli itsekin vastannut kyselyyn, että minkälaisia vahvuuksia, mihinkä tehtäviin ne olisi. Että sitten ajaudu pian semmoiseen, mihin vaaditaankin vaikka hirveästi sosiaalisuutta, jos tuntuu, että väsyy semmoiseen. Kyllä. Ei tietenkään. Ei, tämä oli vain pieni tällainen. Kyllä. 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 Joo. Ja ne ainakin, missä mä itse kävin noissa kuudes, niin tavallaan ei ne ainakaan mitään hälyisiä avokonttoreita ollut. Siellä oli varmaan työn luonnekin, että monet oli kuulokkeet päässä. Siellä oli tosi hiljaisia, vaikka saattoi olla isoja tiloja. Tämmöiset oli vähän sermeillä rajattua semmoista, että siellä. Kyllä. Oliko jollain muulla vai päästäänkö seuraavat lauteille? Ja sehän olikin TE-toimistosta, eikö niin tavallaan autismisäätös? Niin, joko. Asia jatkuu sitten. Niin. Kyllä.